Vanhempi silmälasipäinen mies sonnustautunut huonosti istuvan harmaaseen pukuun. Hän puhalsi ilmaa turpeesta poskistaan ja kaivoi pukunsa rintataskusta kankaisen nenäliinan, jolla pyyhkäisi hikeä otsaltaan. Suljin silmäni uudestaan, mutta jäin miettimään, että mies näytti jotenkin tutulta. Kylläpä osaakin olla kuuma, vierustoverini lausahti hetken kuluttua. En avannut silmiäni enkä vastannut. Mies vaikutti ymmärtävän yskän, eikä enää jatkanut meteorologista havainnointia. Jonkin aikaa oli hiljaista ja sitten mies huokaisi ja sanoi: Johannes, Johannes. Nyt silmäni räjähtivät auki. Katsoin miestä, joka oli kääntynyt puolella.